Pekon video- ja maalivahtivalmentaja Juha Lehtola. Tänään mennään Pelikansin vieraaksi ja haetaan voittoputkelle jatkoa. Millaisia tunteita nuo kaksi voittoa ovat herättäneet tuolla kopissa? No, hyviä tunteita ja vapautuneita varmaan monella pelaajalla. Voittoa lähdetään hakemaan tänäänkin ja sitten siinä vielä bonuksena sitä Hämeen herruutta, niin jos me se 3 pisteen lisäksi saadaan, niin sehän on hieno juttu. Takamatkalta tasoihin ja voittoon tiistaina. Se ei ole ehkä se HPK:n tämän kauden normaalein tilanne. Mistä se kertoo, että nyt joukkue löysi semmoisen drivein siinä ottelussa? Niin, onhan se tietysti aina pelisuhteessa vastustajaa, ja kun vastustaja on johdossa, niin se on ehkä vapaantuneempaa se pelaaminen, ja sitten se ylivoiman onnistumiset loi sitä uskoa siihen, että me päästään sieltä tasoihin ja ohi, ja sitten se Nessu hieno jatkoaikamaali kruunasi sen sitten, niin ehkä se semmoinen niin kuin identiteetti alkaa meille löytyä ja ymmärrys siihen, että se puolustuspelin pitää olla se, mistä me lähdetään, ja sitten löydetään vähän avaimia tuohon hyökkäämiseen vielä, niin uskon, että hyvä tulee. Jere Hinnalan 3 maalia on hehkutettu koko viikko oikeastaan, mutta millainen toi Markus Nenosen maali jatkoajalla oli, millainen se oli maalivahdille esimerkiksi? No, olihan se haastava keskilinja ylitys siinä, ja poikkiliikkeeseen kun maalivahti joutuu, niin se on aina haastavaa, ja sitten se, että kiekko rystyllä, niin se on vähän arvaamattomammista, on vaikea lukea sitä pelaajan asennostakaan, että pystyykö hän nostamaan vai tuleeko matala kutiin, ja sitten taisi vielä kiekko nousta pystyyn siihen lapaan, niin se on vielä kertaantuu se vaikeus siihen, että haastava maalivahdille ja hyvä, niin kuin hienoon paikkaan myös niin kuin laukaus lähti, että ihan ylös kilvelle, niin erittäin haastava ykköspaikka. Mitkä sitten ovat illan iskun paikat? Pelikans kärsii monista loukkaantumisista. No joo, emme sitä kokoonpanoa, että sitä peliä ylipäätään, että on se työtelijä joukkue vastassa, ja ehkä semmoinen yksi, että suorissa hyökkäyksissä puolustusalueella niin valuu aika alas ja puolustaa sitä maalia edustaa, että viivasta, jos me saadaan tänään tulivoimaa, niin se voisi olla yksi iskun paikka. Kiitos, tsemppiä peli. Kiitos.